Pinta löytö. Mennään se oikein puhelimella, kun kamera jäi auto. Onko sormus? Mitä luulette? On se. Oho, missä te olette sieltä? Mä en nähnyt, onko leimoja, mutta... Työ kattoo kotona paremmin. Kotona paremmin, joo. Niin kuin huomaatte, ja kumisaapas keliko, niin kosteemaa. Kukas siinä kurkistelee? Perhossormus. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on sen verran kapia sormus, että en näe onko leimoja, mutta nätti hän on. Jees, tästä on hyvä jatkaa. Tää räpellystä tuolla on. Kyllä nyt on sitten tapahtumia, kun jäi tuo kamera autoon. Ei se sitten kaukana ole tosi, mutta täällä on joku 5 senttinen. Kyllähän se tietysti näinkin käy. Tää hommeli. Tässä on ainakin maattu niin paljon, että tässä pitäisi jotakin olla. Siellä on jotakin 10 senttiä näyttää. 10 senttiä näyttäisi. Tossa onkin. Ei ollut edes syvälle mennyt. Mutta taas kyyhkynen huutaa. Niin päin pois. Pinta löytö ja näkee ihan haukan katseen. Taisi olla vaan vähän isompaa tavaraa. Oho, on taas joku suurennus tässä päällä. Joo. Kyllä on tallottu tämäkin nurmi. Alku satama ja melko synkkä pili. Koko taivas ihan musta. Mä menen evakkoon tuohon vessaan. Vähäksi aikaa. Oravakin siellä. Niin joo, nyt tulee heiluvaa kuvaa taas, kun tässä vähän koittaa käydä. Ei parane kuvat. En ole kyllä noin synkkää pilveä hänet pitkään aikaa. Kyllä se sanoo lujaa sitten, kun se rupeaa sanomaan. Siellä näkyykin. Tiedä, minkä se taas tarkentaa tuonne. Maailman ääriä. 10 senttiä. Tuli vähän pukukoppiin suojaan. Tai tähän käytävälle vain. Tuuva yllättää.